Oh, DJ. Oh, DJ. Sillä ei ole mitään. Sillä ei oikeesti ole mitään. Sillä puuttuu upkicksit. Sä voit kato simuloida sitä, että sä pelaat SF4:sta. Ultrashan nää teki hyvin, kun DJ on valmiiksi bottom-tier, ja sitten Ultra nerfas DJtä vielä lisää, ihan vaan koska. Okei, elikkä tuota, tää on... Ennustettu matchup. Tämä on, elikkä Gulag vastaa... Ei, meillä ei oo overlaytä. Meillä ei oo overlaytä. Mitä? Ei oo overlaytä. Ainakin tän, ainakaan tässä. Ootas. No niin, hyvä. Elikkä se on DJ vastaan. Ei, DJ meillä vastaan. Meillä on overlaytä vieläkään. Niin. Ei, kyllä se on, katsotaan, mitä se varmaan tossa. Okei. Katsotaan. No anyway. Kulak pelaa DJ:tä ja eka roundi suoraan ja diktaattorille. Silkkaa tyranniaa. Ja tää näin. Ja sitten Pete pelaa Vegaa. Okei. Diktaattori tässä pelissä lievästi sanottuna erilainen hahmo kuin nelosessa. Nelosessa low damage Anger, ja tässä ei ole defensejä, mutta aggressiota löytyy sitäkin enemmän. Ja DJ todellakin poikkeuksellisesti hyvä hahmo. Ainoa kerta sen elämässään, jos se on päässyt olemaan hyvä hahmo. Kyllä. Mut tän takia voidaan pelata vanhoja pelejä. Näitä ei koskaan patchata, joten DJ on hyvä aina ja ikuisesti. Täällä Toff mainostelee chatissa ST:n laadukasta framedataa, eli napit voi olla ihan huolella vaikka plus 10 blokissa, ja tää on täysin normipäivä. Älä nyt, nelosessakin Honda Handsit oli niinku mitä plus 6 blokissa. Joo, mutta se on nelosessa poikkeustilanne. STS löytyy vastaavia nappeja varmaan miljardi. Jos välissä on nyt niin monta nappia ylipäänsä. Ja reversal throw. Pelin hienouksia. Heitot on kertakaikkiaan pahuksen hyviä. No niin. Sakki aina sanoi, että Guilty Gearissa on hyvät heitot. Tässä on vielä kamalamman. Tää on... Xatriassa ei voi breikata heittoja. Tässä voi sentään pehmentää niitä. Xerdis voi breikkaa heitä nykyään. Se on ehkä kahden framen ikkuna tai jotain muuta vastaavaa hienoa. Okei, no sitten. Se on hyvä. Joo, patchattiin sisään joku aika sitten. No, se on varmaan revelatori juttuja, mutta alkuperäisessä Xerdissä ei voi. Ei. Tää on kyllä niinku... Se tähän mennessä menee aika yksipuolisesti. Kokemus puhuu. Ja diktaattori sanelee tahdin. Kyllä tässä heitoissa on se hieno piirre, että rangeja ainakin tiisaa. Voi painaa sieltä, niinku tosta tässä niinku näkyy, niin voi painaa sieltä kolmanneksen ruudun päästä vaan FHP ja... Jep. Okei, Anto katsoa, että ei tällaista jaksa katella. Otetaan combat hahmo tulille ja syödään stunni saman tien. Ei saanut stunnista oikein hirveen mitään. Joo, ei. Huono konversio. Noo. Okei, tää on ihan... Ai, mä en edes huomannut, että tää on old Ryu vielä. Joo. DP on täysinvu ylös asti ja tulipalloissa on frame vähemmän recoveryä ja startuppia. Prosuptatsu. Joo, ei tainu olla setuppitatsu, mutta... Ei ollu, mutta... Täällä ei ikävä kyllä olla vielä niin hyviä. Mutta... Okei, reversal heitto. Old Ryu-tatsu on siis todellakin hyvin koodattu. Sen ilmatatsun ensimmäinen aktive. Niin, jos se osuu, niin siellä on 50% mahku olla unblockable. No, eikö se ole niinku se, että se niinku tää peli saattaa skipata sen tamen, missä sä oikeesti blokkaat, niin... Joo, hämärä, siis pelissä on tosiaan siis reversali pitää osua framelleen, ja frameskip voi syödä sen framen, jolle napi täytyy osua. Eli sä et välttämättä todellakaan edes saa reversaleita. Pressuraa kannattaa kunnioittaa. Okei, se on. Okei. Tää kullakin character switch selkeästi toimii. Elikkä... Pete häviää toisen matsinsa tässä. Kyllä. Round
hävisi ensimmäiset hävisi ensimmäisenä mua vastaan sillä niinku sillä Sagatilla ja mun Hondaa vastaan, mikä on aika mielenkiintoinen. Sagatilla Hondaa vastaan. Hävisi yhden matsin sitä vastaan. Okei. Okay. Katsotaan saanko me tehty saman tempun. Okay. Tää on ilmeisesti opittu lohikäärmentyrkin salat. Kyllä. Täällä on matsissa on aivan toinen tahti nyt kyllä. No niin, sieltä tehdin estompattiin tulipallon läpi. Tapahtuu kompoja ja... Okei, okay, koitetaan tilahallintaa sieltä. Kokonaan kuosissa. Se on kyllä... Okei. Okay. Tilanne on... Mitä vaan voi tapahtua. Yhdessä itis kiinni. Ja sieltä pihtas tatsa. Tuli vahingossa varmaan juiskikki. Tarkin siltä näytti. Selkeästi paremmin character switchin jälkeen menee tää peli. Saa damageen läpi ja... Nyt näyttäis vähän adaptoivan tässä. Pitää lisäliidiä koko aika ja... Joo, riehuu vähän vähemmän. Niin, ihan meni... Ihan niinku kuitenkin eri meno siis sinällään. Että siis vaikka tää onkin... Vaikka tässä Pete on joutunut pelaamaan vähän hitaammin ja... Jep. Ei että on joutunut... Tää ei oo samanlaista yksipuolista sanelua, mitä ne DJ-pelit okay. oli. Joo, Kulaki on vielä... Kulaki on vielä... Tipahtaa Losersiin, Pete menee finaaliin. Ja okay. nyt käydään varmaan sit katsomassa, että mitä tapahtuu. Oliks se... Okei, Zoinkia vastaan. Joo. Joo, Zoinkia vastaan. Se on 3-1. Joo. 3-1. Niin kato. Joo, se oli. Ois tällä jälkikäteen ehkä pitänyt pysytellä siinä Honda siinä niin veteen vastaan, kun se tuntui toimivan niin paljon paremmin kuin luulis. Nää vaiden osakattiin itekin sit se oli vaan sitä niitä Tiger, full screen, Tiger. Tää peli on kuitenkin niin räjähtävä, että jossain vaiheessa tulee vähän sama efekti kuin Guiltissäkin. Monissa pussipelissä kannattaa vaan pelaa sitä mainia, ellei niinku se valtio jossain niinku... Tässä hahmot on kuitenkin niin simppeleitä, että se on, sä voit kuitenkin vaihdella Guiltiin. Voi, mut... Hahmot on yksinkertaisia, ei se, että ne on yksinkertaisia, ei se välttämättä tarkoita, että sä osaat pelaa match-upia. Tässä on monta match-upia, joissa on aika tiukat säännöt sillä, mitä sä ylipäänsä saat tehdä, jos sä et halua kuolla sillä sekunnilla. Ja niin kuin... Mut joo, tää on ainoa semmonen hahmo, mitä mä voisin sanoa, että vaatii vähän sillain. Tai oikeestaan siis sillain, että vaatii vähän kattomista niin kuin oikeesti kuin Dallas. Mitä ne tekee niinku siis siinä. Joo, että oikeesti niin mitä sä sillä niinku teet? Dallasin vaatimus on aika moni on muutakin niinku joku Guile pitää olla aika selvillä siitä mitä matchupeissa tehdään, vaikka se peruspläni onkin simppeli. Siis, niin, mutta siis sehän siinähän sanoo, että Dallasin peruspläni ei ole simppeli. Ei! ei! Mutta Guilella se on, että okei, mä teen boomeja, mä teen flashkickeja, mutta sit se matchup on saattaa olla mitä on, mutta... Jep. Mitä? Niin. Joo, täällä on seuraavaksi varmaan sitten minä vastaan Nisman. Joo. Tämän jälkeen. Katsotaas, Kulak palaa DJ-hin. Joo. Tää on kyllä jännä tää blanka. Mä en edes tiedä, miten tää matchup menee. Ei, mukaan mitään käy. Mä tiedän niinku blanka club matchupista sen, että siinä pitää vaan pelaa pokepeliä. Joo. Joskus Sakki luuli, että Blanka voittaa klubin, kun klubpelaajat halusivat vaan walldivea, ja Blanka räjähtää sen hölmeilyn siihen paikkaan, mutta... No joo, mutta okei, tää näyttää kyllä... Tää kyllä näyttää semmoilta, että tässä niinku ei hirveesti niinku Blanka tee mitään, jos se pääsee sisään. En mä ainakaan niinku näillä taitotasoilla ei hirveesti vaikuttaisi. Katsotaas täältä sivussa. Mutta joo, no niin, onkohan. Kyllä täällä. Joo. Superilla chipattiin menemään. Gulagi johtaa. 1-0. Mutta joo. Mä olisin olettanut, että... Matchup chartit paljastaa sellaisen salaisuuden, että...
että tota... Ah, joo. Matchup Chart paljastaa sellaisen salaisuuden, että Blanka häviää DJ:lle aivan hirvittävän karusti, joten no äskenen rundi sai välittömästi selityksensä. Joo, mutta tää kyllä kai kuulla. Pete ei ole tosissaan Blanka, vaan se on tää on tointi, mikä siellä on. Kyllä. Elikkä tää on vaan overlayta ei ole päivitetty. Okei, okay, no niin nyt se on päivitetty. Mut joo, tää... Okei, okay, nyt vaikuttaa hyvältä, kun Blanka on tässä. Jep, White on ihan helvetin kamala vehje. Joo, sähköä ja... Okei. Okay. DJ:llä tosiaan tämmönen mikro ongelma, että se flash kicki, mutta nelosiskin hiippaa crouchereihin. Mutta... Okei, okay, se on kyllä tehdä superin varmaan. Mä en kyllä tiedä, että se on Blankallaan kyllä vähän... Superi on muistaakseni semmonen, että sillä on paha tapa olla kumpuamatta itseensä. Se droppaa itsensä jossain vaiheessa, ja no, joo. Elämä ei oo hirveen hauskaa sen jälkeen. No joo, se on vähän sama kyllä Hontallakin, että se eka hetki on osunut, mutta toka ei oo. Koska riitaa. Kyllä. Tää peli on siis hyvin janky monella... Okei, okay, Rainbow Rolli tavalla. Löydettiin Rainbow Rolli. Se oli varmaan ensimmäinen Rainbow Rolli, mikä mä... Okei! Okay. Pointti! Nice! Supereissa ei ole täysiä ilmiä koko aikaa. Tästä huomaa kans, että toi adaptoituu hiljalleen. Okei, appuolia tulee. Jep. Tässä on yhtäkin, Blanka on myöskin muutamia harvinaisen reilun näköisiä nappeja, joissa silleen seinäpuraisia hurtboxia ei 3 mailin säteellä näkyvissä missään. Ja. Ei pelkästään se, mutta siis ne on oudon näköisiä. Kyllä. Eikö siis... Ne on oudon näköisiä, mutta ne on myös ihan laittomattomat prioriteet on varustettuja. Joo. Aha, täällä... Appuoli. Täällä adaptoidutaan niin. Ja voitetaan huonoa matchupia parhaillaan. Nice. Tuntuu, että kulakkoit tulla vähän liian innokkaasti sisään ja se kostautui tässä. No niin, Rainbow Rollilla sisään. Okei, no niin. Okei. Soinkki pääsee viimein sisään. Ei ole vielä mitään pelkoa. MK-appkiksit on siellä. Okei, se oli. Appu oli. Näyttää siltä tää appu oli jälkeen. Appu oli kun jää vielä niinku tollain hengaileille. Tos noita tulee nohtia, että... Okei, voi safe jumpaa. Okei, se oli. No okei, okay. Blanka nyt ei voinut varmaan mitään siinä. Niiti tuli pallolla. Ei, tämän pelin tulipallo rapit. Okei, okay, MK-ukkiksissa mokas jatkon siihen. Okei, MK-ukkiksit taas. Antiaarit aivan kohdillansa. Se on itse asiassa varmaan tää näin tää suurin tää muutos tästä nyt ollu, että kuulakin on Antiairania vaan osunut upkikseilla, vaikka niinkun... Ei niinku... Okei, se oli mitään. Kuulakin on tossa kyllä vähän tiukka tilanne, ei varmaan kyllä hiki. Lanka pois. Joo. Kuten pelin pitäis mennä. Elikkä tilanne on... Okei, tilanne on. Se on Kulakilla 2. Soinkilla on 1 matsi. Tulee slaidilla sisään. Okei, antiairataan MK-ukkiseilla. Tän pelin mittakaavassa ei ihan hirveesti lämää se MK-ukki tuplana yhteen. Verraten vaikka... Tämän pelin mittakaavassa? Tän pelin mittakaavassa nyt ei. On nähty stunneja sille low forward fireball ja vihun näkee tähtiä. Zangiefilta on tullut joskus ei ilmahelpat, vaan joku ihan random osuma oli tullut SPD, ja se oli dramatiassa. Tää on... Damage on korkea kuin mikä. Okei. Oi, se oli hyvä elektrisi. Soinkki hengas kyllä siinä hyvin, sulla oli life lead ja se ei tehnyt mitään oikeestaan, mikä on ihan hyvä. Sinulla on vaihtoehto. Okei, DJ:llä on se tulipallo, millä se pystyy härnäämään, mutta... Antiairipallo. Joo. Täällä vaan sometaan kaikessa rauhassa. Soinkikin saa antiairin peliä, mutta täällä on pari ilmapalloa osuutettu. Upkiksit tuli. Ei ole stunkompoja hallussa.
Okei, okay, anti-air jabi. Kyllä. Palataan nyt täällä mitossa. Okei. Okay. Kaltaisempiakin vaihtoehtoja olisi tarjolla. No niin. Ja sieltä tulee... Ei riitä. Kulokilla. Set point. Paska superkon, se voi jopa rankasta. Se on harvinaista tässä pelissä. Aika moni super ja plus sillä blokissa. Mutta ei heittää niin kauas, että sitä ei voi rankaista. Muun muassa DJ:llä voi vaan tehdä sen sopat superin ja... Ei, sit, okay. Ei puhuta bokserista ja tunnista. Ne ei oo sopivia ilmastotuja lapsille. Se on 2-2. Se on 2-2. Siellä tulee. Se on. Päättäväistä toimintaa, hyviä riidejä ja... Nyt on viimeinen peli. Katsotaan kuka etenee. Kurauksessa ja kuka sitten voits. Sitten... Koffiille vastaan Nisma seuraavaksi. Ja sit siitä häviäjä mua vastaan. Okei, ei. No niin, sähköä tulee. Jaa, sieltä. Mä en tiedä mitä se... Koitettiinko sä miiti sähköä tai jotain, mutta se osu noin. Mä en tiedä. Siellä painettiin jotain ja sit syötiin. Tällas käy joskus. On pari kertaa elämässä harrastanut miiti superiin, aktiivisen superiin kävelemistä ja voi kertoa, se ei hauskaa. Okei, no niin. Se on... Toinkin tilanne näyttävää. Tuo on tässä, mutta... Kyllä, taitaa mennä kuulakille tämä. Joo. Ja... Ei! Ja Chunkin kuoli, mutta ei. Ei, ja ei anti-aero. Okei, elikkä... Kulak... 3-2. 3-2. Elikkä Nismo vastaan Kofiin. Okei. Elikkä semmonen. Joo. Meillä on sit... Mä lähden syömään oitsoja. Katsotaan, kuinka käy. No, niitä vastaan voi tehdä Tiger niitä, Tiger Uppercuttia ja asioita. Mä ridiimasin itteni kulakki täällä. Niin, se oli kyllä... Se on niinkö tuhon partaalta takaisin elävien kirjoihin. Ei me varmaan ehitä enää tänään, kun kello tulee puoli. Mä en tiedä mikä on. Ensi kerralla kyllä. Juu, elikkä finaali tulee olemaan sitten Osagat Mirrori, jossa heitetään vaan tigereita ruudun toisesta päästä ja ei vaan void. Mä kuulen jotain piruilua sieltä, et niinkö 8-2 matchupuoli. Ei se ollut kuin 7-3. Niin, ja siis mun mielestä se niinkö vaikutti semmoiselta 5-5 matchupilta, et niinkö... DJ pärjää niinkö just blankkaa vastaan tässä pelissä. Et vähän niinkö Honda se DJ, on... semmonen lievä 5,5 Honda hyväks se, DJ vastaan. Se on itse asiassa hauskaa katsella sillai niin, että okei, että Medium Upkicks kahdesti tekee kyllä lämää niinku anti-airina. Mut siis tän pelin mittakaavassa se ei tee hirveesti, kun ajattelee, että joku heittokin tekee enempi sitten loppupeleissä, jos toinen ei tee sille mitään. Näinhän se menee. Kohta päästään takas matseihin kiinni. Niin. Ajankäytön takia nyt toi ja losers-puoli pelataan nyt jatkossa täällä. Upstream ja sitten winners-finaali. Joo. Ei tää pelaa kaikki hyvin. Tai no. No niin, nyt sit odotellaan. Hetkonen. Joo, niin. Joo. No joo. Laittakaa full screen. Tän losersemin kyllä voi. Losersin. Siis full screen se peli. Okei, okay, eikä siis tän losers-pelin voi pelata, mut sit se menee, kyllä alkaa meneen, että ei voi enää. Et jos niinkun puhutaan tästä. Joo, tääkin ehkä on vahvoin. Loser, se mikin voi. Okei. Tää on loser-fani.
tallu. Se voi pelaa. Se periaatteessa voi. Koska... No niin, mut hei, meillä on matsi täällä. Honda vastaan Glovi, sieltä tulee headbuttiin. Farboardit ratkaisu tähän matchupiin on. Peruta kulmaan, laita otsio lataukseen ja älä tee mitään. Tää on kyllä aika aktiivista Honda pelaamista. Okei, okay, sillä... Kyllä. Pokattiin meihin. Kyllä. Okei. Okay. Toivottavasti meillä näkyy striimi täällä. Tää vähän... Koskoi. Meillä pitää syyttää. Ciao! Okei. Okay. Kuva ei näy. Halitaan. Okei, kuva ei näy. Pitää kohdata kuvata. Palataan. Okei. Okay. Elikkä ensimmäinen matka meni. Joo. Mutta se oli aika lailla siellä... ei oo overlayta, eikä kuvaa muutenkaan näemmä. Ettei nähdy. Ei tiedä mitä. Jotain on tapahtunut. Okei, meillä on kaksi peliä päällä ilmeisesti. Okei, eli... Kyllä täällä kaikki toimii, mutta täällä vaan niinku availlaan uusia pelejä käyntiin. Sen takia... Joo. No nyt joo, elikäs, meillä on kuitenkin niinku tilanne se, että Nisma on johdossa yhdellä matsilla Hondallahan. Kyllä. Nisma johtaa 1-0. Joo, mutta... Pienet setuppailut ja koht mennään taas. Pakko sanoa, että se Dynamite Beatin loputon voittokulku pysähtyi siinä sen suhteessa sen, että mä saisin yhden pelin. Jotain. Jotain. Hei, se hävisi mun Hondalle Old Sagatillaan, se on kyllä. Okei. Okay. Okay, yhden kerran. Sekin on jotain. Mut se on 8-2 matchupi sulle, niin on. No niin, nyt me mennään. Yksi nolla Nismalle. Nisma jatkaa Hondalla. Vaihdetaan Sagattiin. Okei, sitä halitaan lujaa. Joo, siinä yritettiin tehdä jotain. Enpä heti wake-upista ja katsottiin. Tää estämäpä ei oo helppo. Joo. Ainoa, niin olis pelastanut siinä tilanteessa se on. Wake-up game. Taisi oikein lajia sellaista. Taas mennään. Okei, mulla on sisään. Antti ei löydy, ja se ei löydy Antti Eireen, niin ei löydy voittajakaan. No niin, voitso. Ja se oli siinä. Mikä tahansa nappi kelpaa siihen. Ja... Aloitetaan headbuttilla. Niin, oitso. Nisma pääsee hyppiin nyt ilmatteeksi sisälle ja taas tulee Dishu. Tahtaa random number generator. Joskus se vaan tulee välittömästi jo muutama isku jälkeen. Voitsu tekee tosi kovaa startia. Okei. Ei löydy vastauksia. Headbutt toimii. Ajan kun mä katsoisin farvoja, niin se mua itseä vastaa. Se on hyvä nopea. Okei. Forward KK. Sieltä tulee oitso. Taas. Ai ei tappanu vielä, se headbutti vielä, headbutti perään, okei, okay, se oli siinä. Fryan sitten. Joo. Kokeningiin vastaan ja me jatketaan Peten kanssa selostamista. Oi voi, nyt kyllä vähän kummottaa tuo Winners Final. No niin, tässä mennään. Ei oo yhtään kivaa, kun siellä on Maisonille 8-2 matchupi venaamassa. Ai.
Ei, Nisma. Noin, Nisma jatkaa ja me jatketaan selostamista täällä. Joo. Me pelataan kaikki. Taas setuppaillaan ja sit pelataan. Aika dominoiva performanssi Nismalta tässä. Joo. Loser, winner semeissä. Joo, ei sillä oikein Hondalla voikaan voi tehdä mitään, ellei osaa sitä matchupia ihan täysin. Joo. Vaikka olisi kuinka hyvä matchup, niin se on ikävää, jos ei osaa. Oli kyllä ihan oikea counterpikki, mutta... Kyllä. Ei tiennyt mitä tehdä. Tekee esimerkiksi tosi paljon sitä low tiger shotia, jonka alta tulee se headbutt, ei kannata. Pitää lukea se headbutt ja tehdä haittaa. Sun pitää olla niinku reaktiot niin sanotusti on point, että niin, kun sieltä tulee tupla hypyt, niin sä et niinku, jos sä annat sen tulla sisään ja siellä on se otsa, niin ja sä otat niinku henki pois. Joo, ja sit se kauan saa sama, että jos on saa sen heiton sisään, niin sit se käytännössä jo. Näin se menee. Vie sut puolet, että ei se ole kivaa. Silti ne aina jaksaa valittaa, kuinka vaikea hahmo se on ja kuinka ne on häviä. Ne Honda-pelaajat siis. Niin. Semmosia ne on. Sä kuulit Tom Farward. Sä tiedät, kenestä täällä puhutaan. Mut ei Nisma. Nisma on ihan... poikkeussääntöä. Se ei valita. Se on silleen, mä pelaan top tier. Hiljainen mies, joka tieksee ihmisiä täällä. Mitä nää nyt säätää? Pelatkaa! Peliä! Noniin. Onko se niinku Old Sagat vastaa? Ei, okei, mulle näytetään nyt miten tätä matchupia pelataan. Mielenkiintoista. En mä tiedä. Joudutko pelaa niitä? Siis pelaa Old DJtä. Siis pelaa oikein DJtä. Se vaan trollaa tää. Pelaa kunnolla! Taas nimet laittamaan. Lodi pelaa Kotelingia, DJ:llä pelaa Fraio. Ei teidän tarvi nimiä nähdä. Tiedätte vaan, kun ne telkeet ovat tehdä. Sweep, joka on safe. Joo. Taste count on. Se otti ihan oikeesti Old DJ. Täällä sama trollaa vaikka pitäis olla ovista ulkona puolen tunnin sisään. Tää ei hyvä heilu. Ei todellakaan näin. Mitä tää on? Ei se oo helppo matsi, mutta jos ei pelaa tai Sagat liikin, niin... Joo. Korkea. Haamo vielä joutuu työskentelemaan Barcelonan kanssa, se jopuu väärin peleitä. Väärin peleitä. Kyllä sitten taitaa olla Flying Barcelona Attack tässä, kun se on heitto. Ja siis se oli käynyt reaktio. Se kuitasi siinä. Joo, nyt saattaa. Ei mitään ei ole. Ja Jotlaten voitto. Joo, kyllä Hondakin tässäkin on, vaikka on tekemistä, että se on jotain esimerkiksi tällaista, mutta sitten kanssa se... Mutta kovasti yrittää toi Kopelin niin aina nousta jollain oma sopissaan. Se syö paljon näitä, mutta... Kriittinen tilanne. Ui. Mulla on headbutti. Ois hävinnyt miitille. Näin on. Näin on. Ajoitukset aina välillä vähän. Se oli hyvä kohdus. Aika vaikea tehtävä. Siinä olisi ollut... Miksi sä mäsen otsio? Näin otsio vai ulos? No ei mitään väliä. En mä tarvi mitään komentoheittoja. Mulla on heippaa. 1-1. Shut up!
Blenderissa tai Open Soulissa se ei ollut kokannut tuota Barcelonaa. Se oli crossa. Joo, se crossa. Lisää vaihtuu. Lisää vaan. Se saa aina niin, kun pääsee pois. Siitä se voidaan rangaista, jos... Ei vaan saa reaktio tehtyä. Scarlet Terrorista väliin. Nice. Ja taas saa tuon aloitus. Vaan mässöä. Ai, se jätti oikein. Eikä saa kompaa, ai. Hyvä blokki, Barcelona, nyt pitää, joo se oli hyvä, bad smash. Nyt lähtee reversalikki oikealla ajatuksella. Se on se The Original Vortex. Kyllä tässä pelissä aika monta Vortexia. joo, mutta se on se niinkö mikä ärsytti ihmisiä silloin jo. Ihmisriittää. Tai ihmiset melkein tappaa. Syöpä tässä, se on paljon tasolle kaille tikkeitä. Sille ei voinut mitään. Tulee se batsplash sieltä lopuun. Batsplash pitää saada ulos sieltä, mutta sä oot Blenderissä. Spire ja sweepi nappaa. 2-1. Skoppini. Paltu näyttää. Voi olla, että me enää pääsikö pelaa Bisonin kuin turna. Niin, joo, totta. Pitää ottaa Sagan. Nyt se tulee se Old Sagan sieltä. Aika, se oli Old Sagan. Ai. Tässä taas nähdään, mitä se tekee? Onko takattiin pelata? Tässä taas nähdään, että kun ottaa top tierin ja tietää, että se pelata, niin näin siinä. Blown up ja shot fired by Dynamite Beat. Tässä näin se on. Saat sinne Esteradassa. Okei, pelataan Winners-finaali seuraavaksi. Me pelataan off-stream toi Losers-jatko, et meihitään. Toffman syytä, että muistitti koko ODI:n olemassa olevan pakkoilikokeilla. Elikkä tuottaa. Mikäs se oli tää Winners? Winners finaali. Mitä huutelee? Okei, tää on Winners Finali. Pitäis varmaan hyppiä ensin enempi taaksepäin tehdä. Mä koitin tehdä tota noin tota... Mikäs se nyt onkaan, helvetti. Platslämmiä. Ei tullu ulos kovinkaan konsistentisti. No tuota. Ihan hauskaa. Hauskaa se on.
Sitä pitäis tehdä joo. Mä ajattelin, että mä reagoin Batslamilla. Mutta en saanut Batslamia ulos niin edes puoliakaan kerrasta, mitä niin kuvittelin. Mut joo. Nopeutta säädetään. Alkaa. Okei. Eli Pete. Pete pelaa vanhaa takaisin. Lähdetään heti. Hyvä. No niin.
No niin, eli Pete on loser se. Toisaalla, eli Gulag vastaan Koffeelin tilanne on... Noin. Gulag hyvässä asemassa täällä. Okei, eli alkaa olemaan... Okei. Eli Gulag on täällä, eli tuota. Eli 3-1. Pete. No niin, eli Pete hävisi. Nismaa vastaan. Ai ja sä hävisit 3-2 vai mitä? Joo. Okei. Okay. Gulag vei viimeisen roundin. Nippa. Okei. Okay. Oho, sä matortaa teisellä hotellilla, kun voi mitään. Jabia kuulemma. Joo, Italki pitäis... Aika paljon vaan tarvii treeniä siinä matchupissa. Oi. Tästä on chatissa käynyt. Liian. Okei, okay, elikä meillä on siis... Okei. Okay. Siellä täällä ilmeisesti ihmiset arvostavat OP-sen kiskiä. No. Ja mä ja sitten täällä on chatissa ihmiset. Chatissa on yleistä ihmetystä. Katsotaan, täällä on taas OP-vikki kulilla. Joo. Streamin laatu on nähtävästi aika... Ei, mutta siis se on vaan kovaa niinku samaa laitettu kovin laatu. Näkee tehdä ikkään. Niin. Joo. Se on. Entäs siis se stream... Tää... Tänne vaan katsotaan tähän. Kuulostiin mut joo, siis tilanne on pitkälti. Se. Ei. Tää on vaan okei. Kaikki tee teillä. Vähemmän jalossa, niin silloin se on esimerkiksi parempi, tai niin ainakin ärsyttävämpi pelaa kuilella vastaan, voi pokettaa paljon huomioon paremmin ja
matalat pocket kääntää Zangief matchupin myös Ryun eduksi. Ja sit Old Ryun, ja aika monen muunkin Old Hahman, noi esimerkiksi ilmanapin, niin Old Ryulla on esimerkiksi aivan kamalia, niin sanoo. Käytäisi surutta punakynää ja itse sininen väri unohtu miljoon. New Ryu. Niin. Ja tota, sillä hirveästi vaan jutusta. Hyvä se on, mutta ei oo full in, mutta sä voit lyödä uusia shotoja päähän. Vaikka niin DP on aktiivinen. Aina ja helppo se tuli. Peter riehu. Someone stop this man. Stack kautta on realista ja chip kill. Kaksi yksi taitaa olla tällä hetkellä. Siellä on nyt maa vastaan vaikeata. Ei siis, niitä ei oo Honda Matchupin hallossa ollenkaan. Heti kun sä pääsee pelaamaan jokin peliin, niin homma tulee paremmin. Harjoitus tarvitsee itse kaikki. Sitä vartenhan tää on hyvä, että on viikottakunnaus Jasholtakin. Palautetta, että täytyy treenata STtä. Koska on viimeksi kuullut suomalaisen sanomaan tällaisen lauseen? Ja se oli varmaan siinä. Noniin. Oliko se 3-1? Oliko se 3-1 vai 3? Mun mielestä se oli 3-1. 3-0, okei. 3-0, se oli näin. Rekisseröidään murha. Juu, elikkäs. Se on sitten Nisma vastaan Pete taas. Ja kyllä. Saammeko nähdä Honda Mirrorin? Se olisi kyllä kaunista nähtävää. Joo, Honda Mirrorihan meillä on ollut ainakin, oliko toissa viikolla vai viime viikolla finaalissa. Paikkaiden iloja rekisteröi jommankumman ohjaimen jommaksi kummaksi, mitä sattuu. Joo, että mitä Old DJ:llä on? Sillä on parempi crouching medium punch, siinä on parempi hitbox, ja siinäpä se. Sit sillä puuttuu upkiksit. Joo, tää kuulostaa just silleen niinku hyvältä vaihtokaupalta. O-Klavin tilanteelta kans silleen, sä saat pikkusen jotain vakuumia wall diveen ja sit sä menetät reversalin ja saat special cancelin nappi, jota yleensä käytetään seisten, kun pelaat karge-hahmoa. Standing minun kikki käytetään yleensä seistä ja vähän eteenpäin kävellen, ja ainoa järkevä special cancel, mitä siitä sais, niin kuin millään olis rolli, muut kuin et sä saa sitten pitää throw that back. Tää on vähän tällaiset, että haluat heittää reversalit kaivoon. No, totta kai, miksi ei. Niin joo, sitten toi noin. Okei, peli alkoi. Okei. Saman tien Honda tapahtuu. Saman tien ollaan tunnissa. Tää on kyllä aika. Ai. Kyllä. Täällä viehumaan, katsotaas. Ei. Näyttäis häviävän kyllä Hondalle. Hieman käppyrän mukaan, mutta Petenä yrittää näyttää mulle, kuinka Honda tulipalla hahmolla, mutta sillä on tasan yhtä paljon menestystä kuin allekirjoittaneella. Turpaan tulee. Osu Solar Plexuksella, mutta Honda ei vaan kiinnostanut. Niin, mutta Honda ei kiinnostanut.
Heitto onnistuu. Joo, palloja. Honda. Toimii niin pitkään, kunnes Honda pääsee sisään. Ja sit alkaa tapahtua. Nyt Honda on sisässä. Tää ei saanut mitään palueen oikein, oli headbutti. No niin, sieltä tullaan Formal Fourilla. Ja Nisma näkee asioita ja... Tää on semmoinen DP tää, se on pakottu. Tai Reversal DP on vapaa vaihtoehto. Tai ei varmaan... Hän iskuli salaversio lukkilassa, jolla mitä matchit tuli vaan haamoja vastaan. Mut ei tää oo edes ole Honda. Hei! Slamia, se on hyvä, kun pitää peloa. Meet Slam. Kukaan se on hyvä liike. Okei. Miks se on tekis Wood Slamia? Tää on aika suvereenia. Suvereenia Nismat peliä kyllä tässä. No niin, olisiko sieltä nyt se? Olisiko? Okei, kuile. Katsotaan, tarkoittaako Amerikan ilmavoimat sumopainia Suomesta? Tai, no, itse jostain Hongkongin ja paikasta, jota ei enää ole, koska se on romahdettu. Fame-taso siis tosiaan on ihan olemassa. Ennen olemassa olleen paikan mukaan tehty, mutta kyseinen maastonmuoton suljettu. Kyllä Hartmannsilla voitettiin ja se on Nismas. Onko se 3-0? Se on 3-0 ja Nismas ei ole hävinnyt etäkään tässä. Honda vastaan tulipallo 3-0. Niin. Mitä täältä tapahtuu? Kansalaiset kertokaa minulle. Hei. En ole hyvän, mutta pyydän teitä kertomaan, mitä täällä tapahtuu. Okei. No niin, se oli siinä. Ja it's a wrap. Tää on aika lailla. Jep. Ehkä se sama paikka, sama leipäaika, sama leipätehdas. Elikkä homma. ST:tä, SFV:tä. Guilty Gearia ehkä striimissä. Juu. Elikkä nyt Suomi out.